Mistä päin olette tullut? Me ollaan tultu Varkaudesta. Turusta. Turun Henrikin seurakunnasta ollaan kaikki. Laskekaapas nopeasti, minkä ikäisiä olette itse silloin, kun on vuosi 2020? On 24 vuotta mittarissa. Joo, silloin 25. No minkälaisen toivoisitte tämän kirkon olevan vuonna 2020? Se voisi olla enemmän niinku käyttää nykyteknologiaa ja olla mukana siinä niinku ajan virrassa vielä enemmän, mitä se nyt on. No varmaan se, että kaikki pystyy tekemään tälleen samanlaista yhteistyötä, että just tällaisia kivoja tapaamisia on ja että kaikki pystyy vaikuttamaan kirkkoon niin paljon kuin, tai niin kuin, että kaikki saa sen mahdollisuuden vaikuttaa kirkon toimintaan. Mun mielestä olisi silleen, että kirkkoon olisi helppo tulla kenen tahansa ja että olisi semmoinen suvaitsevainen ympäristö ja että sua ei katsottaisi vinoa jonkun sellaisen ominaisuuden takia, joka on sus itsessäsi ja sä et sille voi mitään. Kirkko voisi olla silleen, just messuissa esimerkiksi, että aiheena ei ole pelkästään suru ja kuolema, että se voi olla vähän iloisempi se messu. Näin niinku perusjuttu on ehkä sama, mutta sitten kun maailma muuttuu, niin kirkko sen mukana, mutta toivottavasti ei liikaa. No mun mielestä ollaan ihan hyvillä raiteilla. Mun mielestä pitäisi olla kotoisa ja sellainen vastaanottava ja lämminhenkinen ja sellainen niin kuin monipuolinen. Että on. Hyvää päivää. Ensimmäisenä aiheenamme on sosiaalinen media kirkon tulevaisuudessa. Reporterinamme paikan päällä on Laura. Martta meni Facebookiin ja huomasi samalla Ilta-Sanomien otsikoita homokeskustelusta ja naispappeudesta, eikä oikein tiennyt mitä tehdä. Sitten Martta huomasi myös, kuinka Pekka oli linkittänyt uuden hienon nettisivusten emmetiedä.fi. Emmetiedä.fi on sellainen kirkon sivusto, missä kirkko jakaa mielipiteitään näistä homoasioista, kaikesta muustakin tällaisista vaikeista kysymyksistä, mihin ei oikeastaan löydy vastausta. No kirkko on nyt vastannut niihin sitten, ei me tiedetä. Ja tämä sivuhan on siis vielä fiktiivinen, mutta tämmöisen voisi perustaa. Ideana voidaan ajatella sitä, että me ollaan kaikki erilaisia, me ollaan eriväriset kädet, mutta sitten kun me kätellään toisiaan, me tutustaan toisiin, niin loppujen lopuksi meistä tulee toisten kaltaisia. Eli vaikka me ollaankin erilaisia, niin me ollaan silti myös samanlaisia. Oli nuoria, se oli nuorten ohjaaja ja joukkopäättäjiä. Nuoret päättivät, että voisimme itse keksiä jotain hyvää tekemistä ja he alkoivat miettimään ja keksivät, että lähdetään kesäretkelle jonnekin. Silloin nuortenohjaaja kertoi, että menkää käymään päättäjien luona. Päättäjät ehkä antavat teille rahaa tai he ehkä eivät anta rahaa, että riippuu kuinka hyvin perustelette omat asianne. Niinpä 2 nuorta päätti lähteä valtuuston kokoukseen esittämään omaa asiaansa. Alkoivat miettimään, että mistä he saisivat teltat ja ruuat, joten he taas kääntyivät nuorisotyöohjaajan puoleen. Hän neuvoi, mutta nuoret suunnittelivat kokonaan loppujen lopuksi koko matkan itse, ja sen jälkeen he lähtivät saareen ja pitivät siellä elämänsä parhaimman leiren, ja päättivät mennä ensi vuonna myös uudestaan. No moi. No terve, mä oon täältä Ähtäristä ja kuule, mulla on ihan hirveä ongelma. No kerro. No meillä on ripari alkamassa ihan kohta ja meillä ei ole yhtään poikaisosia. Ei meilläkään ole yhtään isosta nyt vapaana, mutta ootko sä kattanut Isospankista?
Isospankkiin voivat kaikki seurakunnat rekisteröidä halukkaat isoset, jolloin he ovat koko maan seurakuntien käytössä. Isospankki olisi helppo. Isospankki olisi kansallinen. Isospankki olisi kätevä. Isospankki olisi nykyaikainen. Isospankki olisi tarkka. Isospankki olisi turvallinen. Isospankki olisi verkossa. Isospankki yhdistäisi seurakuntia. Isospankki olisi luotettava. Isospankki olisi idearikas. Isospankki olisi nopea. Isospankki olisi monipuolinen. Isospankki mahdollistaisi kaikkien seurakuntien välisen toiminnan.